opetetaan sitä koodaaminen. Eli tullaan käyttää tällaista live loop -komentoa tässä meidän koodissa kaikkien näiden tutoriaaleja läpi. Eli tämä live loop on sellainen, joka pyörittää yhä uudelleen ja uudelleen tätä meidän tekemää koodia. Ja lähdetään katsoa tätä rakennetta. Eli ekana kirjoitetaan live loop ja sitten tälle annetaan joku nimi. Ja annetaan nyt tälle vaikka runt. Ja sitten tämä live loop tarvitsee aina do ja end. Eli do tarkoittaa, että tee tämä ja lopeta ja aloita sitten taas aina uudelleen alusta. Ja nyt me tullaan käyttää tällaisia kuin sample. Ja täältä aukenee aina tämä sample-kirjasto. Me voidaan selata tätä tässä. Ja nyt me halutaan näitä drum sampleja käyttää. Ja otetaan toi drum bass hard. Ja tämä live loop tarvitsee aina tällaisen sleep komennon tämän samplen jälkeen. Eli muuten tämä live loop tavallaan soittaisi koko ajan tätä nyt yhä uudelleen ja uudelleen. Yrittäisi nopeasti soittaa tätä samplea, ellei siinä olisi tämä sleep. Eli se ottaa sille pienen tauon siihen väliin, ennen kuin se soittaa se aina uudelleen. Kokeillaan, miltä tämä nyt kuulostaa. Näin. Nyt lisätään tälle kaveriksi virveli. Mennään taas, kirjoitetaan drum sample ja sitten drum ja etsitään täältä snare. Tai snare soft. Taas tarvitaan sleep. Ja tää sleepin tää numero tarkoittaa sitten nyt biittiä. Jos me tai siis niin kuin tässä tapauksessa niin kuin iskua. Eli jos me mennään vaikka sanotaanko 60 iskua minuutissa, niin tämä on silloin 1 sekunnin mittainen tämä yksi liipe. Ja siinä meillä on tällainen rumpubiitti, missä on nyt bassorumpu soi ja virvelirumpu soi ja ne vuorottelee keskenään. Nyt mitä tapahtuu, jos me pienennetään sleepin kestoa, niin me mennään luonnollisesti nopeampaa. Kun jos me taas pidennetään sitä, niin mennään luonnollisesti sitten taas hitaampaa.